Minä olen Pekka Hosio, tämä Champion Door Oyn toimitusjohtaja, ja me tehdään maailman suurimpia ovia. Telakat, lentokenttätoimijat, kaivokset, ne on niin kuin meidän päätuote, joita on toimitettu Kiinaan ja ihan Chileä ja Kanadaa ja kaikkialle maailmaan. Ja meillähän menee 80% tuotannosta suurin piirtein ulkomaille. Siis todella merkittäviä yhtiöitä ympäri maailmaa on meidän asiakkaina, ja tietysti semmoisena lähtölaukauksena kansainvälistymisen aikoinaan tapahtui 2010, kun saatiin Airbus meidän asiakkaaksi, ja he tilasivat yhdellä kertaa 4 eri maahan uusien A350 lentokoneiden tehtaisiin ovia toista 100 kappaletta. Nivalassa on se hyvä puoli, että meillä on täällä paljon alihankkijoita, jotka tekee meille erilaisia osakokoonpanoja ja komponentteja. Ja se on niin kuin mahdollistanut sen, että me ollaan rohjettu näin laajasti ruveta toimimaan ja myymään meidän tuotteita ympäri maailmaa. Heidän kanssa yhdessä myöskin suunnitellaan tiettyjä asioita sitten, jotta ne on kannattavia tehdä. Eli Champion Doorhan toimii maailmanlaajuisesti ja me toimitetaan aina asiakaslähtöisesti tuote. Eli meillä ei ole hyllyssä valmista, jota me pistetään pakettiin ja lähetetään maailmalle, vaan me tehdään aina räätälöity tuote asiakkaalle, avaimet käteen periaatteellakin. Et vähän tietysti siitä riippuu, että mitä on meiltä tilattu. Ja tämä ei ole yhden miehen eikä yhden naisen show, vaan tämä on tiimityötä ihan sanan syvimmässä merkityksessä. Et meillä on myynti, joka hoitaa oman osuutensa, sitten tulee kuvion projekti, sen jälkeen siirrytään suunnitteluun, tuotantoon, logistiikkaan ja asennukseen. Vuosien varrella on toimitettu hyvinkin erilaisia oviratkaisuja, ja tällä hetkellä levein oviaukko, joka me on täytetty, on noin reilu 100 metriä, mutta meillähän on kapasiteettia tehdä vieläkin paljon isompia. Me ollaan hyvin innovatiivisia oltu, ja lähtökohta on se, että me pyritään aina tyydyttämään kyseisen asiakkaan tarpeet. Ja hyvin usein on niin, että asiakkaalla on joku erityinen toive oven toiminnan tai eristävyyden tai teknisten ominaisuuksien osalta. Ja jos ei sitä ole, niin se ruvetaan kehittämään asiakkaalle. Me ollaan yli 20 vuotta toimittu kansainvälisesti. Eli kokemusta on valtavan paljon ja osaamista kertynyt tänä aikana. Ja on niin kuin nähty, että meitä arvostetaan suomalaisena toimijana, koska me ollaan äärimmäisen luotettavia. Sen lisäksi voidaan todeta, että olemme niin kuin äärimmäisen innovatiivisia kaikessa toiminnassa, sekä palveluiden että tuotteen ominaisuuksiensa. No sanotaan, että ei ole sattumaa, että mä oon tässä 10 vuotta ollut tässä tehtaassa. Että 10 vuotta kyllä on niin sen verran pitkä aika, että jos tässä ei viihtyisi, niin en olisi sitä tässä viettänyt. Meillä on yli 60 henkeä töissä, osa on ulkomailla. Meillä on toimistoja muissa maissa, muun muassa Pariisissa, Saint-Nazarissa, Dubaissa, Varsovassa. Ja täällä kotimaassa meillä on noin 35 henkeä ja muut on sitten ulkomailla. Niin eihän niin kuin mikään yritystoiminta ei toimi ilman hyvää oikeanlaista henkilökuntaa, sitoutunutta henkilökuntaa. Se on niin kuin kaiken edellytys, että kyllähän kiitos siitä, että me ollaan pärjätty ja laajennuttu ja saatu ympäri maailmaa toimitettua näitä tuotteita. Tämä on henkilökunnan ansiota, että siitä kuuluu kiitos henkilökunnalle, että homma toimii.